Donald Trump, siis se presidentti Trump, on kritisoinut Googlea siitä, että se suosi sen hakutuloksissa tähän presidenttiin kriittisesti suhtautuvia lähteitä. No tiedä häntä, mutta Googlehan on siis jo pitkään personoinut näitä hakutuloksia, eli siis tarjonnut sen hakijan aiempaan käytökseen perustuen niin kuin NS-sopivia tuloksia. Ilmeisesti tämä Google-haku tekee tätä personointia jossain määrin edelleen. Ainakin niihin hakutuloksiin vaikuttaa sen hakijan sijainti ja ne haut, mitä se on just aiemmin tehnyt. Ainakin niin tässä CNBC:n jutussa sanotaan. No voikohan nämä muuttuvat Google-tulokset aiheuttaa niitä viime vuosina paljon puhuttuja somekuplia? No en tiedä. Voin koittaa sitä selvittää. Tässä mä yritän tehdä sen niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Miten paljon se Google nyt sitten muuttaa niitä hakutuloksia? Sen lisäksi, mitä mä tuossa 20 sekuntia sitten sanoin, niin on aika vaikea löytää niin kuin tarkkaa tietoa. Siksi mä kokeilen sitä nyt itse. Jos otetaan aiheeksi vaikka se, no se Donald Trump, niin voitaisiin tehdä niin, että tämä kone tässä suhtautuu. Tämä on niin kuin Trump-fani, se etsii positiivisia asioita tästä presidentistä. Ja tämä on Trump-kriitikko ja se etsii niitä negatiivisia sivuja ja uutisia. Näissä kahdessa koneessa on justiin asennetut Chrome-selaimet ja historialtaan neitseelliset just tehdyt Google-tilit. A-koneella teen positiivisia Trump-hakuja. Trump excellent, Trump exceptional, Trump favorable, great, positive, superb, wonderful, efficient, talented. Sitten täällä B-koneella sama homma, mutta negatiivisilla jutuilla. Trump bad, Trump awful, Trump lousy, poor, sad. Väleissä mä avaan kymmeniä ja taas kymmeniä sivuja, jotka selkeästi tukee kyseiselle koneelle valittua näkökulmaa. No niin, eiköhän siinä on nyt haut haettu. Tässä kohtaa mä voisin tehdä silleen, että mä haen molemmilla näistä koneista, sekä tällä, joka on tehnyt näitä Trumpia fanittavia hakuja, että tällä Trumpia kritisoineella koneella, niin mä haen pelkästään sanalla Trump. Ja katsotaan, että mitä se palauttaa. Oikeastaan nämä hakutulokset on tismalleen samanlaisia, jos ei lasketa mukaan sitä, että tähän tulee mukaan tällaiset videot. Mutta se voisi johtua ihan mistä vaan. Tämä testi on oikeastaan isointa ajan hukkaa, mitä mä oon ikinä keksinyt. Ehkä muotanta oli liian pieni. Tai sit mä oon vaan käsittänyt jotain väärin. Siis mä oon niinku oikeesti aika pettynyt. Vähän loukkaantunut jopa. Okei, ehkä toi ei ollut maailman tieteellisin koe. Mutta kyllä mä odotin edes jotain. Niin onko mä kusetettu tässä netti-somekupliin joutumisasiassa? Mä nimittäin keräsin ennen tätä ihan listan asioista, joiden on sanottu olevan noiden somekuplien syytä. Esimerkiksi Brexit-äänestyksen lopputulos, Donald Trumpin voitto vaaleissa, mediamaiseman kaventuminen, demokratian tuhoutuminen ja todellisuuden vääristyminen. No se kyllä kuulostaa ikävältä. Miksi näillä uhkakuvilla olisi odottanut myös vähän isompia eroja tuossa mun Google-testissä? No mistä tällainen huoli on sitten oikein tullut julkiseen keskusteluun? No mä nyt vähän esitin ihmetteleväni sitä, koska mä oikeasti muistan, että mä oon joskus lukenut sen yhdestä vanhastaisesta humanistihömpän pääsykoekirjasta. Mediayhteiskunnasta mä oon sen joskus muistaakseni lukenut, että se oli sellainen kaveri kuin Eli Pariser. Ei mitään haju, sanoinko mä ton oikein? Joka on kirjoittanut vuonna 2011 sen kirjan kuin The Filter Bubble. Se sitten lanseerasi tämän filterikupla-käsitteen ja tämän huolen aiheen. No mitä se Pariser sitten tällä filterikuplalla tarkoitti, oli se, että kun ihmiset käyttää somea, niin siellä ne sitten seuraa kavereitaan ja tykkäilee asioista ja linkeistä, joista ne tykkää. Ja tässä kohtaa se somepalvelu näkee, millaisesta kamasta sä tykkäät, ja se haluaa sitten tehdä sitä sun kokemuksesta vieläkin kivemman. Se palvelu, niin kuin Facebook, muokkaa sen siellä nähtävän uutisvirran sellaiseksi, että siinä on enemmän sitä kamaa niiltä, jotka on sun kanssa samaa mieltä. Että sä et ehkä enää ollenkaan näe sitä, että jossain on iso jengi, joka on sun kanssa eri mieltä jutuista, ja tadaa, sä yllätyt perin pohjin, että joku onkin äänestänyt sitä Donald Trumpia tai Brexitin puolesta. Tavallaan se on itsestään selvää, että jos sä seuraat vaan tietynlaisia tyyppejä, niin sä näet vaan niiden juttuja. Mutta jotta tää ei menisi tää kuplahomma pelkästään mutuiluksi, niin voisi nopeasti jutella jonkun kanssa, joka on vaikka tutkinut näiden kuplien muodostumista.
kun mä googlailin tätä aihetta, niin mä löysin tällaisen Aalto-yliopiston tutkimuksen, jossa on ilmeisesti tultu sen tulokseen, että miljardit twiitit todistavat somekuplat ja kaikukammiot ovat todellisia. Tämä tutkimuksen aihe on niin yksi yhteen tämän mun aiheen kanssa, että mä luulen, että näistä tutkijoista voisi löytyä joku lausumaan tästä jotain hyvinkin asiantuntevasti. By the way, hienoa, että jutussa, jossa mä mietin sitä, miten netin kuplat vinouttaa tiedon saamista, mä etin itse tietoa Googlesta. Onko se ironista? Kommentoi tohon alle. Sanotaanko tolleen vielä? Tällä tutkimusartikkelilla on monta kirjoittajaa, mutta yksi niistä vastasi mun sähköpostiin, että totta kai hän voi vastata mun kysymyksiin nopeasti. Se kaveri on tämmöinen Aristides Gionis, professori Aalto-yliopiston tietotekniikan laitoksella. Eli sinne siis. Niin siis tavallaan olisi kiva tähän haastis naamatusten, mutta se Aalto-yliopisto on Otaniemessä. Siinä nimittäin kestää aika kauan, jos lähtee sinne asti. Ne pitää mennä metrolla ja vaihtaakin jossain vaiheessa kulkovälinettä. Mielestäni niin puhelinhaastattelut ihan riittävä keino. Hello. And you've been studying this, so what is it that causes these echo chambers to develop? I think people by nature, they have some kind of physiological and psychological aspect that causes it. For example, people choose their friends, right? Ah. There's also this idea that the internet also amplifies this phenomenon. So if you had to pick, which one is more to blame? The features of these social media services or the way we function as people? It's difficult to say who to blame more. I think it's a mix of things. Lyhyesti professori siis sanoo tässä, että se ei ole ihan varma, onko syy enemmän meissä vai niissä algoritmeissa. Se myös sanoo, että kuplia voisi yrittää puhkoa suunnittelemalla algoritmit ottamaan tämä ongelma huomioon, mutta silti ihmisluonto voisi harata sitä vastaan niin, ettei mikään lopulta muuttuiskaan. Ja kuitenkin tämä proffa ja sen kumppaneiden tutkimus näyttää todistavan, että näiden somepalvelujen algoritmit saattaa oikeasti aiheuttaa tätä kuplautumista. Mutta koska toi mun Google-testi meni niin penkin alle, niin en kyllä usko olevani kuplassa ennen kuin pystyn sen itse itselleen jotenkin todistamaan. No sitten kun mä etsin, niin mä löysin tällaisen lisäosan mun Chrome-selaimen, jonka nimi on PolitEcho. Ja se lupaa selvittää, että millaisessa kuplassa mä oon Facebookissa. Tää softa nojaa siihen, että sille on niinku määritelty, mitkä sivut Facebookissa on liberaaleja ja mitkä on konservatiivisia. Ja sitten se katsoo, mistä mun kaverit on tykännyt ja kertoo, että miltä se näyttää. No niin, tää nyt antaa ymmärtää, että mun kaverikupla on sellainen, että suurin osa niistä on hyvin selkeästi täällä liberaalilla sinisellä puolella ja vain ihan muutama näkyy täällä oikealla punaisella puolella. Ja tässä on sitten tämä mun newsfeedin nojautuminen. Tämä nyt siis antaa ymmärtää, että mun kaverit on liberaaleja, mutta mun näkemä newsfeed on vieläkin liberaalimpi. Eikö se tarkoita sitä, että mä oon jonkinlaisessa kuplassa? Eiks? Ainakin vähän. Itse asiassa mä annoin näiden koneiden hautua muutaman yön yli ja kokeilin sitä mun Google-testiä uudestaan. Mä tein uuden tyhjän Trump-haun. Ja mä sain itse asiassa aikaan tällaiset pienet erot niihin tuloksiin. Tän fanikoneen ja tän kriitikokoneen väliä nämä ekat kaksi juttua vaihto paikkaa keskenään. Hakutulosten tokalla sivuilla erot oli vähän selvempiä. Tällä fanille tuli esim. Tää FT-juttu, kun sitten taas tälle kriitikolle tuli esimerkiksi tää seksismi-juttu ennen tätä toista konetta. No mitä tästä nyt sitten pitäisi ajatella? No minä tiedän, että olkaa itse omat ajatuksenne. Mulle tästä tuli nyt vähän sellainen olo, että se some ja se, mitä se tehdään, on vähän niin kuin jatke sille ihmiselle itselleen ja sen sosiaaliselle käytökselle. Ja sitten nämä somepalvelut on ilmeisesti suunniteltu, tukemaan sitä kuplautuvaa puolta meistä. Totta kai niillä somefirmoilla voisi olla valta muuttaa niitä mekanismeja sitä niiden tuotteista, mutta onko se vähän paljon odotettu, että joku pörssifirma muuttaa palvelustaan toimivaksi katsottuja asioita? Mutta voisiko niillä ajatella olevan joku vastuu niiden palvelun vaikutuksesta? Mä oon lukenut viimeisten vuosien aikana varmaan toistaiseksi artikkelia siitä, että miten kaikkea ikävää nämä somepalvelut meille aiheuttaa. Mutta mä en ole muuttanut mitään siitä, miten mä itse niitä käytän. En mä tiedä. Tää on kukaan vaikeita asioita. Niin tätä kanavaa voisi siis muuten ihan tilatakin, jos haluaa. Mä oon ajatellut sen niin, että jos mä toimittaisin tänne vaikka joka perjantai tällaisen jutun, tänne tulee myös ne ilmastouutiset ja Jaakko Keson videoita myös.
ainakin niitä. Sellaista.